28. Juu, täällä. Tulisitko mukaani? Mikä on hatana? Minun mahani ei ole koskaan kokenut tällaista. Oletko huomannut, että sinulla olisi ollut entistä enemmän pioruja? En, mutta pullapoika ei tuonut minulle pullaa. Sinä olet jo tarpeeksi lihava. Häivy kotiisi ja aloita lähdytyskuuri. Seuraava! Pullapoika ja leipuri tänne ja sassiin. Hei Sirei, mitä oli asia-arvon Stellervo? Kuules pullapoika, minä olen syvästi loukkaantunut. En saanut pullaa eilen. Anteeksi, arvon herra. Anteeksi, tarkoitin neiti. Jauhat olivat loppuneet. Niin, joku kävi varastamassa ne varastosta. Mitä hyvää napostelta täältä oikein löytyy?